niin ninjoja. Yeah! Wow, LSD-trippi. Chapter 1. Hei, tulin sisältäsi. Ja Miko. Mitkä noi kulmat on? Herranjumala, Miki. Ne ei ole ainakaan panostanut tähän ääninäyttelyyn. No ei oikein. Kun niinku puhuis just toi saatanan lasimaljasta. I feel like shit. Miks sulla on jo miekka ja mulla ei oo? Ei mulla miekkaa. Ei kun jää on. Mitä vittua? Selässä. Niinku tässä on bullshit. Ei mulla ei, et mulla olis. Se on basket ja siinä on reikä. Voinko se hattu? Ei se nyt hattu ainakaan. 1000 tommonen olis. Mulla näkyy vieläkin, että ton äijän selässä olis miekka. Tää on jotenkin jäykkä ton miekka käyttäytyminen. Nyt se vittu pisti sen miekan tasan tarkkaan samaan kohtaan, missä se vanha miekka oli jo. Milloin päästään tappamispuuhiin? Brutus. Kaiho. Army of Light. Mut nääkö on niinku niit pahiksii sit vissiin? Mhm, tässä varmaan on muutu pahiksi. Ei, mutta siis nää katso suoraan meitä päin. Mä ei siellä oo mitään. Bitch don't. It's my kill. Se melkein näki meidät. Sä olit liian äänekäs. Minä? Niin. Okei, mä pystyn ehkä ilmassalla murhaa sen täältä. Maybe if I'm lucky. Joo, se on tuolla. Tässä on toinen. Hei! Mä olin just tulossa sen kippuun. You fuck ass. Hei. Mulla on tää sama kuva mun koneella. Kuva? Niin, tää tässä. Ooo. Oh. Se on vasta tutun näköinen kuva. Okei! Okay. Toi yks menee tonne, niin... Mä murhasin se. Jaas. Okei, nyt se... Vittu kysy tolta, että hey, are you sleeping? Joku varmaan vittu nukahtaa tolleen. Ei saatana. No hitto, kun tuon yhden piti lähteä noin saatana nopeesti. Kysymysmerkki. Ja minä peli. Hoidin. Ei, peli, mitä teit? What is this boy? Bro, Genji, you need to stand up. All the real Aragamis, please stand up. Mä sain sit skill pointin, haluatko tulla hakea kans, jos et ottanut? Joo, Venä, mä oon täällä. Joo, mä näin sit tulti katsomaan. Ei, kun jaa. Ai. Niin. Kuoliks? Kävelin veteen ja mä kuolin siihen. No okei, niin. Okei, niin ilmeisesti tää alkoi alusta. Ne kysyy, mikä onkaan plääni. Sama plääni. Okei. Okay. Voi vittu, kuuntele posti. Se näkee. Hetkinen, se näkee mut. Noin. Oot sä valmis? Joo. 3, 2, 1. Joo! Nice. Jop, oot sä valmis? Oota tossa. Ei, tänä sinun 3. Joo. Tänä taakse menee pois. Nyt se ei varmaan näe mitään. Joo, mennään nyt. Let's go, 1, 2, 3. Mitä vittua? Mä teleporttisin takaisin sit ylös. Että jos se yksi... Mitä vittua? Varo. Okei. Okay. Mä sen nähnyt. En mä tii. Assassin's Creed Logic. Ui saa. Kato tää. Ja sä veit vie sen tapa. Come on. Fuck yeah. Tänällä on 2 palloa kädessä. On kivekset. Voi herran pieksut. Kivekset. Fuck you. Boom. 2 yhdellä iskulla, melkein. Ei sinne paikkaan! Kuules keni! Tilaa kanava. No mikä ette? Jos sä kunailla saisit tapettua, okei sä menet tuolla. No, mä käytin jo molemmat. Ei mitään! What the fuck?! Tipuit sä veteen.
Joo, mä teleporttasin siihen maalle ja sit se tippui sinne veteen. Perkele! Vittu mitä paskaa. Saatana! Tällä kertaa kuole. No en kuole, vittu. Mä en teleportta enää ikinä veden yli, saatana. Vittu peli, rikki. Näköjään me mennään siihen samaan aikaan. Aatteko se nyt noin kulkuset käteen? Them nuts. These nuts! Siinä on Kiida. Missä on meidän rahat? Sieltä tuli Aatu ja Masa hakea sua juomaan. Sit sä et suostu, niin se kuka toi pikku tyttöstä? Se on Abismal. Tätä muijaa on vihaisen näköinen. Kalluus. Eiks Kallou oo se Kaapon englanninkielinen nimi? Joo, se on jo. Se on joku semmonen keilo. Hei, vain! Kaapon tappai. No mitäs noin kulkuset tekee? Meillähän oli ne jo aikaisemmin. No niin, mä mietinkin, että... Guard! Me tapettiin jo kaikki, tänne voi tulla ketään. Älä vittu. Buginen peli. Hei, täällä on päivä. Eiks me kuollu, jos aurinko koskettaa meitä? Ei täällä kyllä päivä, ei ku... Joo, nyt se muuttuu taas yöksi. Tai illammaksi. Weird. Hei, täällä on hirvi. Tai poro. Tai bambi. Mä tiedän mikä toi. Ei se hirvi oo. Se on peura. Se hävis. Ei! Mä mietinkin, minkä takia sä teleporttasit. Se oli vittu vettä. Saatana. Tuuri. Riilma tavataan. Let's go. Venassekka. We're gonna have sex. We're gonna sex it up. Oh. Yes, you will vanish. Vanish. Eikö se oo se? Joku pesuaine juttu. Niin. Hän on. Mitä hän on? Paskaks vaan. Ush. Hei, se oli minun pasko. Ei sitten tapa. No. Sä olit hidas. Tossa on vielä yksi vartiovaro, ettei se huomaas. Ja voin käydä hakemaan se. Sun oli sitten pakko pilata mun elämä. Mä en uskalla kyllä mennä tosta. Musta tuntuu, että se menee tohon Hello there. Kattoon ja sit se tipahtaa alas tonne jorpakkoon. Nonni. Nyt sä tulit mukaan. You're forgetting the talisman. Aha. Mä unohdin jättää se talismaan. Moi. Vittu. Jei! No, again. Chari ei ollut tarkoitus. No, that's why my plan all along. Saat kohta turpaan! That was you, huh? I lived hand to mouth. Hunting and Ruti. Okei, nyt tää muija on changed for good. Yes, koska se on semmonen perus Disney Princess juttu. From the 90s and 80s. Kyllä se niinku näyttääkin just semmoselta, ettei se ole elänyt missään mettässä koko elämänsä. Nice. Tästä heijastuksesta ainakin. Heijastuksesta päätän, et ole tehnyt mitään. Draaman kaari kiristyy. Mausoleum of the Fallen. Lords of the Fallen. Sun muijas tuskaa fattoisa. Potketaanko me toi Maja Boys vai mitä me teemme? Mitä vittua sä sanoit? Kaipahan tässä voi mennä olla, jos osaa käyttäytyä. Aatunkaa komppia, jos haluat. En mä haluta Aatunkaa komppia. No niin. Oh.
Ei minä paala, mutta ei mä ollut paalatas. Mitä? Kuka se saatana spämmäistä? No minä ja Aatu siellä vaan. Sanoppa se Vili jotain maata mullistavaa. Diinä! Hyvin kuulut! Onneksi nää japanilaiset ohjelmat ei mene niin helposti rikki. Mistä tää nyt alkaa? Black screen. Mistä alkaa alusta? Mitä sä painoit? Ihan vaan, että continue. Älä selitä! No nyt tää on vittu chapter 1 taas. What the fuck? Lähetäänpäs nyt helvettiin täältä. No niin, mä otan tän oikealla puolella olevan niin tässä ja toi vasen. Mä juoksin lampeen. Joo. No ei me nyt niin pitkälle päästy. Tai saatana! Nyt on jotain hullusti täällä. Bitch. Se mun kuolema oli liikaa tälle pelille, se oli sille, ei saatana. Bitch. Oh! Hello, Hansu. Hello. Bye, Hansu. Jee, yksi unspent skill point. Kill point. Mutta mulla on niitä 10. 10? Niin, en tiedä, mihin mä käyttäisin. Käytä, herran jumala. Mä on vähän pitusti populaa. No, joo. Tapa vaihtaisi. Minkä vuoksi? Excuse me. En viekö taas seuraa vierestä, kun mä kuolin taas ensimmäisenä. No voi vittu! Käydään hakee toi scrolli täältä. Ne näki mut. Ei se haittaa, ne pääset tänne. Olemme turvassa täällä. Kun juutalaiset konsanaan. Moi. Häh? Tupakilla. No, käydään vaan. Ah, tu meillä on keikka keski. Mä tun ihan pian, mä käyn tupakoimassa. Vedä! Do you feel that? That boner in your pants? What the fuck is going on? Tää valo rektaa meet, nyt me pitää olla vitun varovaisia. Oh god. Tästä tulee niin vaikeet ihan oikeesti. Miten tässä olisi muka tarkoitus kerätä? Jaa, mä tipuin alas. Kys, please. Turpa, please, like! No. Perkele! It seems that yes. Hello there. Jaa. Mä en kuollu vielä. Vittu kun tää paska liikkuu. Mä tipun alas. Et sä vittu tipu alas. Anime kieltä. Vittu! Who is that? Kuka vittu sä oot? Miks sä rukoilet meidän kanssa? Olisiko se Hattori Hanzo? Varisturpaki. Kiva animaatio tällä vitun linnalla. Mitäs täällä tapahtuu? No niin, Hattori Hanzo. Kiva kun se paljasti meille ennen aikojaan se. Mm. Hikaru. Oi vittu, Hikaru. Toi jätkä vaatii sulle 2 kunaa, et se kuolee. Mietin just ihan samaa. Se on selvästi bossi. I'll return to my station with the walls. There's no time to lose go. Musta ei oo kovin reilu, et sun jätkät joutuu tekee duunia, mut sä menet takas sun PlayStation luokse. Niin. Se melkein näki meidät, ei saatana. Kouristuksia. He's gonna have a heart attack. Take it easy, old man. Hihi, oh my god, kuka tuo mies on, joka teleporttaa? Valoa niin perkeleesti. Voi ku kiva, kun tuossa on tuota vettä. Etten vain vahingossa teleporttaisi siihen. Terveisin videopeli. Jos me ollaan Vengeful Spirit, niin onks toi jomiku sitten Wifeful Spirit? Siis tää jätkä, tää tuli suoraan sydämestä täältä jätkältä. Fucking respect. Mi...
Mä olin vittu näkymätön. Ei jumalauta. Are you for real? Yes. Mä oon tässä! Ja kaikki kävelee ohi! Kiitos. Vittu mun kesti. Jeesus Kristus. Tuon taskulampuvartijat. Tuonhan piti räjähtää. Miksi se räjähtää? Vittu. Voit tehdä ne sinne. Slidas mun luulen. Aijuu, ne oli keskivaikeustasolla. Ai mitä me pelattiin. Vaihdanko mä sen helppoon takaisin vai? Vaihan vaan. Eihän se ollut kiva, kun me kuoltiin. Tuttaa paskaliikkuu. Siis vittu tää Disable the Light Barrier on niinku tää peli. Pähkinänkuoressa. Älä. Ei se oikein muuta tekemistä oo. Lehti. Hanso. Molemmat sillä ei saa. Minä. Siinä on luuranko makaamassa lattialla, mitä vittua. Mä en tiedä. Mä tuolta juttu. Ne on näitä japanilaisten juttuja. Tuohan ne lonkeropornoakin, mutta ei me siitä. No on sekin kyllä vähän outo. Ei se oo niin yleinen puheena ehkä. Kun luurangot. Niin. Oisko Hikaru täällä? Saamme nähdä bruttukseni. Örgäme, minä olen odottanut sinua. Nyt taistelemme kunniallisesti. Tiputtaa veteen. Ei saatana. Hei, Hikaru on tuolla. Yes, the last captain. Last bastion. Jotaro! Dio! Ho, 向かってくるのか? 逃げずにこのディオに近づいてくるのか? 近づかなきゃ。 Jaa. No nyt. NANI! THE WORLD! Hattori Hanso, olet kova vastustaja. Yksi vei yksi miimadafaka. Ensin minun täytyy pitää R2-näppäin painettuna keskittyäkseni ja ohjata vasemmalla sauvalla energiani kohteeseen. Painu nyt helvettiin, Ryuichi. Siis kerää vaan kamppeesi ja painu helvettiin. Siis mitä sinä muka tiedät R2-näppäimistä ja videopeleistä? Sinä oot vittu kotoisin feudaaliajan Japanista. Ei silloin oltu keksitty edes kaarnavenettä ja käpylehemää. Sä olet niin te... MITÄ?! Olenhan, Inja-mestari, Edlisan. Olenhan, Inja-mestari, Edlisan. Olenhan, Edlisan, en ymmärrä. Edlisan, olenhan, Edlisan, Inja-mestari, olenhan. Mitä sä teet? Prinsessa on seksikäs luora! Hän on Voltorb. Hirari harari to midare mai. Koyoi sakimasu. Ichirin no hana. Kiite kudasai. Did he call you the Shadow Empress Yamiko? What did he mean? The fact on... I was going to tell you when we finished. Että mä kusetin sua koko ajan ja nyt sä imet mun muna. Mitä? Just say it. I am the Shadow Empress. Meidän yhteistyö loppu tähän. We don't have time for this, Yamiko. Lies won't help us understand. Yes, yes. From now on I promise no more lies, I promise. Mutta bullshittia sitäkin enemmän. Mä katon vielä, että kuinka hyvin mä kuulun täältä. Heijaa, heijaa, huijaa, huijaa. Leilaa löi lailaa ja lailaa löi leilaa. Leila löi lailaa. Yep, Leila is a bad bitch. Osta Pro Overwatch koneelle, se on nyt tarjouksessa, leikitään niin. En mä tarvi. En mä ota kahta samaa peliä. Se on nyt publikki.
Mä kummiskaan pelaan sitä koneella. Se on paljon helpompaa pelaa pleikkarilla. Chapter kyllä se alkuun oli koneella ihan vitun vaikeeta. Se olisi eri asia, jos mulla olisi ohjain koneelle. Sä voit käyttää pleikka nelosen ohjain. Ei se anna ladata sitä koneelle tätä asetuksia. Kone ei tarpeeksi vahva näytön säästö. Tai ei näytön säästö. Näytön ohjain. Okei, täällä on muutama vartija. Melkein liiankin helppoa. Vain muutama vartija. Botskilla. Ei saatana! Täällä on kolme vartijaa suoraan mun ees. Vain muutama vartija. Mä menen ehkä ton sillä, eli mä en oikein luota tähän teleporttaamiseen. Käy se niinkin. Se on pakko kyllä teleporttaa tälle puolelle. Täällä on vähän vardiuit. Muutama vartija. Mä hoidan tämän. Ai vähän. Ainakin kaksi. Vartija. Täällä on ruokapöytä valmiina, pojat. Nyt tuli joku video. Siinä on Knife. Se ei asko puukka. Vittu case opening. That was when Hio gave each of us our dark dagger, a weapon only presented to members of the guild ready to undertake the most dangerous, demanding missions. I was proud that day. Those boys at your side, who are they? Hanzo ja Genji. Orochi ja Ryuta. I was partnered with them. We formed one of the best teams Dakudaga had ever had. Which one was on the right? Ryuta, why do you ask? Because I smashed him. Jos tää muija on niinku koko klaani pahin puukkonainen, niin miksi on niinku pystytty kidnappaan ja en mä tiedä. Mitä ikinä sinne niinku tehtykään. Oli varmaan screenshotteja sen edellisistä keskusteluista, niin minkä se on blackmailas sitä sille. Ei. Jaiks! Antakaa minun olla. Mä jäin muuten kiinni sit. Vittu ne tulee. Kuoleksään? Eh. Vähän hone. I don't know where. Siellä oli aika monta vartijaa kylläkin. Ui saatana, tossa on yks, tossa on yks pak. Yks pak. Pappis. Miten keksi voi olla suklaakeksi, jos siinä ei saatana edes suklaata? Älä läski valii. Oikeesti. Niin, eiks ollu oikeita ongelmia? Tekis parempia keksiä. Tee ite parempia keksiä, jos se tykkää. Juokse pois heti kun pystyt. Varo sieltä, ne sinne tulee. Oi vittu! Ui perkele, mitä vittu! Miten sä tosta selvisit kaks säijää, ettei se oo niillä valojutuilla. Oh god. Ja nyt ne tulee tänne. Ei tuukkaan, ne jää tohon kulmille. Kun on pelilogiikka, en voi mennä aluetta pidemmälle, vaikka siellä onkin vihollisia. Ei se kuulu niiden alueessa. Me hoidetaan tää osa skutsii, te hoidatte ton osa skutsii. Asiasta ei neuvotella. Noniin, jatkat rauhoittukaas nyt. Me päästään listimään teitä. Ja miten vitus noin jätkät pääs takas tonne ylös, vaikka ne juoksi sieltä alas? Miten pääsee ylös, jos on tarkoitus mennä alas? Siinä on next gen arvoitus. Plus täällä on ainakin yksi vihollinen. Ai jumalaut! Vittu mä säikähdin. Jos mä nyt menen tonne... Voisin käydä savukkeella tässä välissä. No musta tuntuu, että sä pääsisit nyt mukaan, jos menen tonne sisään. Kauppaaska. Olisit tehnyt savoin 10 minuuttia sit, kun mä telasin tässä pelissä. Jep. Täällähän minä. Voi vittu. Jopa tää peli on mun tupakointia vastaan. Muistakaa! Tupakointi tappaa! Tuolla on yks vartija lisää, jos sä käyt hakees se. Tai sit mä käyn hakees se. Mä käyn hakees se. Valauta! Sä voit ottaa mun jämät. Tupakointi! Älä pysty
ja se on valossa. Mä en edes pysty siivoon, se vois multa senkin ilon. No voi, helvetti, kukas tää? Muija Hansa. Se ampuu näkymättömiä nuolia. Eli tää on boss fight. Well fuck, Billy. We are fucked, mate. Because you're taking a cigar break. And I'm watching your pants. Your ass. I can feel you getting closer with each step, Yamiko. I think I sense you in the next room. What do I do with the talismans? How do I rescue you? Yamiko! Basta, bitch! Man of fuckboy, I promise. Voi vittu. Se blokkas me nyt Snapchatissa. Me voida slide us in DM. Siinä on iso A, kai. I assume. Jaa. Me ei saatu edes tapella sitä vastaan. Ria! Kuka on Ryu? Now suck my dick, bitch. Wow! You are Ryu. If you're not Ryu, then why are you holding me? Mä en oo sanonut pilta. Ei saatana! Moneen kuukauteen. Vuosiin. Että, eiks tän vitun Aragamin tarran ollu, et se syntyi niinku... kun ilta laskeutui tai yö. En muista enää. Mä en oo sanonut pillua päivää. No! Yuki, Hikaru, all of us. Everyone who joined to end Nishoku's tyranny. Even old Master Tsuyoshi. Yoshi! Mestari Yoshi! It can't be true. If it is, then what have I been doing all night? Mä tän ollu kaikki yhdessä illas. And all makes sense, nää me oltiin tulikansalaisia. Titani. Onks tää se kohtaus Kingdom Heartsista, kun se ovi avautuu? Siin lopussa. Tää on se kohtaus, että kun on Titanista, kun se Titani potkaisi ees oven päässä. Ei, kun nyt tää on Naruto. Me ollaan velhoja. Sora, oh my god. It is Kingdom Hearts. Ryo, don't apologize. It wasn't your fault. You know who did this. Yamiko oli kaiken takana. Se on meidän exe ja se haluu mennä pahaa. En saanut pillua tänne. Woman. You're amazing! Even if the face of adversity, you did it. I'm so grateful. I believe in you. You've been a perfect Aragami. Come, I'll reward you. Saanko mä nyt sitä pussia? Hei, nyt vittu. Are you sure? Vaikka menisin näin kontille. Vittu on muuten valkoinen mies. Nyt me saadaan niin paljon naisia. Hyvä luoja! Wow. And on high school bisexual. Let's play a game. We already played this stupid game. How do you beat this bitch? Maybe we have to eat her booty like groceries. Keskellä. No, nyt se oli tänne oikealle. Mä juoksin ton liila jutun ohi, sit siihen tuli... Oh! Mitä helvettiä? Auttaakohan noi kunaet mitään siihen? Kyllä musta tuntuu. Se tekee ainakin... Oi vittu, se painas suoraan meidän viereen. Siihen se vissiin. Voi vittu mikä lage. Hänellä on hänen period. Jopa roisku. Jopa takapuolella. Noh noh. Kato, me ollaan lohikäärme. Make a wish, visit your dragon. I want to be a pro Genji! Wish granted. Ha! Yeah. Like cutting through silk. Waga tamashii wa kinkou o motomeru. I need healing. Deflect.
deflect again. Oh snap. Ihan kiva noin masan. Se joka vetää tämän miekan tästä mestasta. Mikä tää joku mullaan juttu? Thank you for playing, Arkan. Thank you for playing. No, thank you. Suomi, Finland. Two feathers. Miekka. Miekka! Aragami. Nightfall. Huu! Joo, siisti. Minä olen päräis ja heitän nuuskan yläpeli. Mitä? Kai saa oikeesti vedä nuuska. Koitan lopettaa tupakoinnin. Pääs! Okei. Kiertäyttö ympyrää, noni. Hei. Moi. Nyt taistelemme. Miks mä en kumarrassa? Commander! Very well. Sensei! Mä asun senpai. Oh yes, daddy! Vittu mikä lumimyrsky. Vois teleporttaa vetteen taas vaihteeksi. Okei, mun on pakko pistää tuossa streamipausselle, koska mä kestän, kun mä katsonko tossa sitä, niin... Hei, miekka! Miekka! That katana it belong to one of ours. Joink! Voidaanko me ottaa se? Mä otin sen jo. Ainakin tässä on vähän enemmän ääninäyttelyä kuin siinä perseessä. Meillä on mielenkiintoinen sisäänmeno. Haluatko tappaa se? Sä oot tällä kertaa tappaa se. Kuvien sä varastin sen sun. Ja täällä on lisää äijiä. Press 3 to throw a kunai in front of you, press and hold 3 to make it explode. What? If playing alone, aim at enemy and press... Joo, 3 to mark them. Hold 3 to call your partner and dispose of the market target at any moment. Okay, press 3 to throw a kunai in front of you, press and hold 3 to call your partner. No kyllä on paljon 3 tekemistä tässä pelissä. Kunhan joo on aina yksi paras vaihtoehto. Voit sen ne tappaa sit kun ne näkee sitä. On, joo. Siis... Hups. Miten toi kunai toimii? Voi se kunai tappaa noin. Kun sä heität sen, niin se on normia jos tota... Mut... Mitä? Miks toi ei tehnyt mitään? No sun pitää mennä heti tänne niin kemäkenttään. Kun sä heität sen ja sitten painat 3 pohjassa, niin se räjäyttää. Mä tapoin meijät! Oh my god! Are you fucking actual? Oh shit! Mitä vittu tossa tapahtuu? Mitä vittu? Ei oo. Tässä ei vissiin voi kuolla enää veteen. Kyllä ainakin se juttu, mitä vittu. Se äijä itse sen vitun valoista, se osuu siihen toiseen äijä, vittu se kuolee. Voi sinua, saatana. Pränkki. Oh my god. Vittu, mun ei päästä tutorialilla piikinä, vittu. Mun loppu kunaet. Mut miten tässä Damn this never ending winter, ollaanko sinä Suomessa vai mitä? Okei, toi oli... Tuolla on Hansa tuolla ylhäällä. Ei oo enää. Jos sä saat ton äijän tapettua, niin mä kattelen, ettei tuu ketään. Kumman äijän se toinen, joka on tossa notskilla. Notski. Okei, se toinen äijä tulee takas, sä näki sut. Ei nähny. Mä oon puskas piilos. Mut kun se tulee, se näkee mut, no niin. No, Billy! Heitä jo! Heitä, vitu Billy, mitä sä teet? Oh my god. Tuo sä lennät. Joo, ne tais huomata mut. Juu, moro. Me ei päästä pakoon. Au. Mä oon kuses. Eetto. Kato mä... Noni! Wuuu! 3 äijää vittu. Niin mikähän tää Twin Shadow oli?
Se on se, että mä voin merkata, sä otat sen Twin Shadowin, painat kolmion kuajan kohdalla, sit mä voin niinku vissiin teleporttaa sen luokse ja se kuolee siihen. Vili ei saa. Mä teleporttasin sun taakse. That is not correct. Just kys. Are you fucking serious? Vittu! Toi Hansa on ihan vitun paha. Täytyy hoidella. Toi äijä tulee sun luokkeen. Oh fuck. Oh fuck. Shit. Jos mä menen tänne puskaan ja sä tapat toi äijä, joka tulee tänne. Tule nyt. Psych! Okei, mäkin pystyn tappamaan. Hän kaatui sen sileän tien. Siellä vaan meni joku kaljupää ikkunassa. Tän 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 tän. Hui saatana! Ei perkele! Vittu, tuo oli nopee. Missä se on? Se on sun takana! Se oli muuten hassu, että mä meinasin just sanoa, kun mä menin tosta oikealle, että täällä ei oo niitä ilmaisia vitun kuvia, mutta tuossa se sama saatanan kuva taas on. Täällä seinällä. Oh fuck, mitä vittu! Siinä on ihan oikein, mitä vittua. Ei oo nähny mua. Oh! Oh my god. Ne huomas mut ehkä. Kyllä sä ole. Juokse, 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 juokse! Voi vitu jätkää. Mä olin just tulossa. Vittu, sieltä tulee kaksi äijää. Vittu, se vaan viiteli tätä äijä. Se on bugit. Tuohan se vaan vetelee. Ampuu mihin sattuu. Ui. Se oli vähän hidas. Moro. Ysenki! Voi vittu. Niin juu, seinän läpi. Kyllähän. Oh shit. Juokse! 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 Juokse, vitun tyhmä! Oh my god, vittu. Mä vannan tää äijä hitaampi kuin sun muijas. Ei vittu, mä näkkii tästä. Oh, vittu. Se äijä tuli sinne. Jaamero! Tai se menee sinne, niin sä voit tappaa sen. Sit toi näkee sut, niin mä otan sen. Älä nyt heittele niitä vittu, vaan mene sinne. Voi taivas. Voi vittu. Lähetään mene. Sinne tulee äi... Joo. Ei! Jumoro, lähetään menee äkkiä. Ai sä selvisit siitä! Oh my god! I'm Audi boys! There he is! No I'm not. No, attack please! Jumalauta. Saatan. What? Oh my god! Paras sun takana! Holy shit, mä luulen, että se tulee alhaalta, mitä vittua. Aha, Hanzo boy. Mihin vittuun te ootte menossa? Vittu, niitä on tuolla ihan saatanasti. Oppista keikkaa, mä menen sen teleportta veteen. Ei toi oikeesti kästänyt... Hanzo man! Miks et sä vili tulla mukaan? Siellä se on. Wow! Kun on suihku vittu. Äijä vei silt jalat alta. Ai niin, tässä on tommonen. Joo, huomasin sen kanssa. Se. Mene! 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 Takasin ylös viemäriin. Saanko mä noista... Eiks viemärit on yleensä alhaalla? Joo, mutta...
Paras siinä olisi kaksi äijää. Mä en näe sitä toista missään. Se oli siinä vasemmalla puolella. Voitko vittu puska perkele? Shit, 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 shit. Vittu nyt ei kuole tähän tilanteeseen. Ah. Mr. Samurai Boy. Nyt me menetettiin 150 pistettä. Ei saatana, miten me nyt ikinä päästään mihinkään. Katsi. Luetaan mangaa yhdessä. Hyo, you have to see this. Selvi. Täällä on kirjoitusvirhe. It says he left the city to find something, something that could finish Yamiko once and for all. Nani deska? Nani. Nani. Ai voi. Hei, älä vie mun kääröä, vittu. Persereikä. Mun manga nyt. Vitun miehet. Tää näyttää Asterixin kylä, tää mesta. Siellä on Hansoja. Ihan vitusti Hansoja muuten. Ihan vittuna. Tässä on kaksi vasemmalla ja kolme jossain tuolla pirsissä. Are you actual? Nyt loppu se Hansoilu, saatana. Kuulitko ton variksen? Miks mä heitin sitä kunailla? Vietin äsken jossain. Kun mä oon kyykyssä, mä näen korkeammalla, mutta kun mä seison suorassa, mä näen vähemmän. Seems legit. Seems legit. Hanzo number 45 is down. This Hanzo will go down too in the history of Hanzos. Miks te tähtäis tohon oma äijä? Mitä vittu äijä? Hei. Miten sä pääsit tätä alas? No sillan kautta mä teleporttasin siihen. Tunnoin mun suonet vaan pullistuu entisestä. Kuka toi vanha äijä? Se on selvästi masa. Ihan masan näköinen. Kuin ilmetty masa. Sieltä tulee Aatu. Mä en tee nytkään, että Aatu on noin buffi. Dagu dagu. Kyllä se joku päivä vielä. Hän on aika hinnassa. Se Leija. Follow the alchemist. Oh my god, tästä tuli joku siis. Are you actual? Ne näki mut. Huh. Mitäs se messengeri? Okay, jaa. Miten vitussa se? Okei, okay, me tarvittiin kustottaa. Oi! Hävisin tehtävään, kuolin. Joo. Vittu mikä FPS-droppi. Mim? Toi äijäkin meni ihan triikkeen. Okei, se lähtee juokseen. Meidän täytyy mennä yli. Ei! Mitä vittua? Sain sä pääset läpi ja mä en, kun mä olin vittu nopeempi kuin sä. Ilmeisesti. Tapas se. Nyt tää äijä lähti juoksu. Meidän täytyy olla siis ihan vitun nopeeta. Vasemmalla! Tää on yllättävän vaikee. Täällä on ihan vittuna jengi. Mitä vittu täällä kuuluu tehdä? Ah! Jos sä pääsit sille puolelle, niin mä respawnasin, niin joku tappui mut niinku instantly. Nei, ja täällä on ihan vitusti jengi. Vittu Hanso ja isoi poiki vittu joka paikassa. Mä sain sen, mut ne Hansot tais tappaa mut. Ei haittaa, tää ja menee viimeisestä ovesta vissiin. Juoksen nyt, juoksen. Mene. Aatu ja Masa hississä. Aatu ja Masa ylöspäin menossa. Aika muista teknologiaa. What? Meidän olisi pitänyt jäädä pois. No! Tule pian! I'm trying. Mä otan vähän etumatkaa.
ihan katsoa, mitä vittua tää on. Hei tota... No? Mä en saa tätä hissiä ylös, kun sä et oo täällä. No voi perunapelto, niin mä vähän ajattelinkin. Kraa! Kraa! Kengät pois sisällä, saatana. This is Japan, perkele. Täällä on vettä. Mä käyn... Vettä. Hush, hush. Me edeltä. Kattele mikä homma. Nohan se hommahan se taas. Mitä? Takudaka. Onko tää kättä? No Hanso on täällä vittu varmasti jossakin. No tuolla niitä on 3-4 kappaletta. Herran kutsun. Minnehän mun pitää tulla? No vittu! Mitä vittu siinä oli äijä? Nes nähny sitä. Oh my god! Oh my god! Tämä on perseestä. Fuu fuu henkiä. Tää on muuten ihan vittuna Hansoi kans. Yeet, he's there. Actually, I'm a female. I'm so offended. Wow, mistä toi tuli? Mä tiiä, kun se on sypänny vitu tuot ylhäältä. Mennään jos sä asiaan. Hoidat ylämaasta, me hoidaan alamaasta. No, jos sä pärjäät, niin minäkin yritän pärjätä. No fuck. Minä äkkiä ylös. Oh, Elvin, joo. Minä kuolin. Ja siihen meni vaan 10 sekuntia. Herra isä. Okei, ne. Me ei kyllä katsella tollasta. Oh god. Sen olisi pitänyt paetaa. Paetaa! Noll se kuoli. Mä oon täällä. This fucking Hanzo man, so I can't fucking stand. Why am I watching there? Huh. Mitä mitähän vittua? Hei, mä oon hengessä, mitä vittua? No vittu näköjään, kun mä menin tonne Dagudaga-Digudagan mestoille. Mutta nyt mä ihan vitu kusessa. Oi saatana! Mitä vittua? Mitä vittua? Mitä vittua? Mitä toi tekee? What are you doing? What the fuck, man? Stop! Vittu se sinne asti menit. En mä tiedä, mä vaan menin tänne. Mitä vittu, mä en edes nähny noit Hanzoi. Voi jumalauta. Mitäs täällä tapahtuu? Mitä vittua? Mistä toi tuli vittu? Sugoi. Some. You son of a bitch! Oh my god. Let's try a different approach. Mutta mennään vaan tänne ylös, tapetaan tää Hanzo täältä. Sitten mennään tänne oikealle katolle. Sitten tapetaan tää Hanzo täältä. Ootas, jos mä kokeilen tällaista taktiikkaa. Meidän pitää löytää avain joltain Takeshilta. Se on jossain training ground siellä. Niin meidän pitää tappaa noita vartijoita, että me saadaan avain joltain vitu Takeshilta. Kuka teistä on Takeshi? Se on salio toi punainen äijä. Ihan varmasti. Erottuu väkijoukosta kuin kipeä penis. Miks se oli noin hidas? Mitä sä taajut? Hei, sillä on kulkuset.
Ja sillä on kampa kans. Onko nuo ne Aragamin kulukset? Pakko olla. Pakko olla! Hei, Hikaru! Miks toi on noin vihane? You are straining my patience for... Ah, se on ulkomaalainen, sen takia se ei luota siihen. Sitten me pölli tänne. En ole saanut pitkään aikaan. Mikä tää on, et Araga, missä kaikki ei oo saanut pitkäaikaista tekee sit helvetin wiki. Super Hero Landing. Sä tulit tolleen chillisti vaan. Toi muija on niin vitu ekstra. Like me. Yu-Gi-Oh! GX. Tuu mukaan, pelin mukaan. No! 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 No muija näyttää otettu Peppi Pitkä tossa. Peppi Pitkä tossa looking ass. Mä sais vähemmän sitä kommentaaria meiltä sillä. Intense Stormit. Vittu pelastan mut. Hanzo! Leikkaa mun käsi. Olisit pakko hei teleporttaa. Oli se jaksanut just. Vähän niinku over the top, et sä juokset mua kohti ja sä teleporttaat semmosen metrin. If only the sages hadn't disbanded. Voi ei ne disbandas, mun suosikki bändi disbandas. We couldn't have achieved anything. Damn you, Yoshi and his minuscule penis. Little glossa. Ne ei näkään saada tapettua Hikaruun, kun se on siinä rakamiselle. Siis mitä tässä muuten äsken edes tapahtui, mä en keskittynyt yhtään. En mä tiedä, noin puhuu jostain, et ne ei mitään tappaa ne kolmea ja josta yksi on Hikaru. No, let's kill Yumiko. Sit kaikki ongelmat on solved. Mut kun se on meidän kuin. Täällä on nyt ihan saatanasta. You take left, I take right. Muuten kuole. No niin, mäkin. Aaaaaa! Jos mä masaa ostan Monster Hunterin, niin pelataanko sitä? Uuu, masaa! Huomenna, jos sä ostat sen, niin mä voin pelata sitä. Auta! Bugi. Mä mun pitää valita rataan sen. Lol, get fucked. Ha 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 ha. Ha ha ha. Roar, minä olen Enraged, koska minun tyttöystäväni tapettiin. Outs. Kaikki haluavat Wings-voimia. Mutta meillä onkin ninja-voimia, voimme tehdä ninja-liikkeitä. Täällä on sieni. Hei, onko sun myydä huumeita? No itse asiassa. Ei ole, koska minä olen kunnon mies. Äijän naama vaan vähän näyttää siltä, että on tullut käytettyä jotakin. Hei. Tämä on tullut sodassa. Minä taistelin tämän valtion puolesta. Se huomataan, huomataan. Varo, varo, varo. Holy shit! Herra isä. Miks se amputaan se? Okei. Teamwork. No ihan tuo. Joo, ylhäällä. Se tulee alas. Se tulee tuolta vasemmalta. Overkill. No oli erittäin paha mies. Ja overclean. Täällä on ainakin vuoteet. Ja tää yks on flipattu. Ei saatana. Räjäytetty punkka vittu. Joo, tästä pääsee ulos. Aa, täältä pääsee ulos sillä. Oh fuck, vittu, äkki sisään, äkki sisään. Vittu, Hanzo ampuu meidät tohon ovelle, vittu. Vittu, se ampuu vielä siihen. Mitä sit pitäis meidän kantaa? Sit tästä tulee semmonen escort mission. Pitää escorttaa A, joka juoksee vihollisten syliin silleen, ottakaa, ottakaa sinne.
Mistä noi jää ja tuli? Vittu tää. Mä en tiedä, mä löysin jonkun pokepallo. Pokemon! Minä valitsen sinut! Tule kanssani, vilimies. Minä tulen. Miks mun ei aina tolleen teleporttaantu? Jukki! Sano silloin Hikarui. Ja toi muija. Aivan, toi oli se muija, se Sora, saatana. We killed both of your asses. Kulkuseet. Kampaukseet. Jesus. Exactly. Vittu mikä ääni. Let us retreat from the city where I will remove the entire fragment from him and sustain it myself. Kyurui Forest should be an appropriate church. Is that absolutely necessary? Yeah. Yeah. The risks are too great. Otherwise. Yeah. Very well. No niin, punainen boy. Mies kantoo ja menoks. Ai. Toi ei ole epäilyttävä toi maagi. Miksi kävelee tolleen niinku maattipuolisesti se kampa yhdessä kädessä? Koska mä oon niin fabulous, kun mulla on tää kampa. Doesn't make sense. When he attempted the transfer with the bell, something wasn't right. It failed. I can't help but wonder, perhaps he did it on purpose. Perhaps he wants Yamiko's soul fragments for himself. He could be luring them somewhere more isolated. Men only want one thing. Men only want one thing from another man. Mä en saanut joskus olla basuri. Näet sä miten noin kattoo oikein vasemmalle? Joku auto ois tullu vittu risteyksessä. Mennään. Don't you. Noi katollaan jengi. What the fuck? Mene! Oi! Yeah. Ei! No! No! He peittasivat meidät. Uhraamalla omia jäseniään. Oh fuck, se näki mut jo. Oh my god, noi on niin nopeet, ettei mitään järkeä. Älä sano. Bensa loppui! Vittu! Meni yhtä valokarku, toinen tulee vittu. Alhaalla vastaan. Wow! Kuoliks? Eh. Mä saatan kuolla, jos mä kohta pääsen vittuun täältä. Wow. Varo. Oh fuck! Tulee lähemmäksi poikani. Minun kampa! Minun kampa! Kota vaan. Onks se tossa? Minun kampa. Jee, nyt me voidaan lähteä. Pitäisikö run for it vai? Jos haluut. Voidaan me toikin tappaa. Let's go! Tydyn, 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 tydyn. Toskin yks. Lol, fuck you. Please don't shoot me! Aaaa, kuolin ovelle! Joku saatanan palvonta vitu kerro. Vai toi niinku vissii kuolee tai tosta jotain, mä tiedän. I know a good spot, oot sä ennenkin ollut täällä vittu. No niin. Vittu! Ja taas. No niin. Ja säkin teit sen nyt. Joo, this is too much. We're making a mistake. They are. They're about to finish their work. We don't even know what the... what the alchemist will do after harvesting Yamiko's soul fragment. We must! We must attack now! Mikä tää naiselle mies ääni on sillä... En mä tiedä. You are on the brink. You think you stand a chance. You think I stand a chance with you. What? Are you saying you are better than without my fucking me?
This was a fool's errand from the beginning. We don't need Yamiko to become great again. Enough sacrifices have been made for her already. Don't you say that! Don't you dare! Bringing her back is the only way. The only way what for you. Maybe what you, Nishaku, died with Yamiko's capture. It's time to forget about this. It's time to reinstate Dagodaga. Hoista vittu nainen! Mä en kuuntele tollaista! Mä tein tää yksin! Tästä tuli nyt vittu solo gameplay! Fuck you all! Voi vittu! Joo, ei vittu jaksa. En tarvii sama puhu vittu. Intense tuijotus. Tätä on muja pitkä naama. What up, Biba? Mä luulen, että saadaan tappelee sen kanssa. Mä se ollu ihan vitun intense, josta ympyrää ja ahkata neljöit. Voi vittu, tää on ihan täynnä näitä vartioita. Täällä on näitä valojakin. Voi peruna päällä. No voi helvetti, mikä toi on? Okei, se vetelee tossa. Mitä? No! Mene! Oh! Mä pivaisin sieltä karkuun. Jos mä koetan juosta jonnekin, katsoa vähän miltä tämmöstä näyttää. Just! Mä sieltä ois päässy. Oh, miten toi ennusti mun jut... Hää? Vitu huijari. Voitko vaan juosta? Kaket pari kertaa ja sit lähetään. No. Mennään sitten. Ai saatana, mä yritin väistellä tota. Aha, moi. Päästin. Hello, bitches. No on ihan pakko. Reach the next area, nyt pitää juosta vielä lisää. Okei, okay, tästä tulee vähän vaikeampaa. But we can always try. Mitä tossa on joku kymmenen minaa aikaa? Mitä tässä pitää tehdä? Meidän pitää kiivetä vissiin tonne. Niin, kiivetä ton paskia sen päälle. Mut miten? Aa, tuolta oikealta ylhäältä vissiin pääsee. Mene äkkiä! Älä liuvu, saatana! Oh god, what is this? Voi viit... Täytyykö meidän oikeesti vittu solvata jotain puzzleja täällä? No vittu, mä käyn etsimässä sen. No, mä voin chillaa tässä hetki. Do you think we have time to chill? Let me think. Yes! Mistä löydämme valon lähteen? Osa! Mä veikkaisin, että se on tuolla luolassa. Pakko olla! Joo, se on... Niinku tää paska on noin lamput vaan, vittu. Se on salee tuolla, ton takana. Pakko! Niinku se on salee tuolla. Hoidatko sä sen oikein puolemmas? Mä hoidan nyt ketään. Mikä tää on? Oh my god! Fili tuu vittu kattoo, mikä vittu tää on. Niinku tää pitää ajoittaa. Ei vittu. Mene! Mene nyt! Mene vittu tyyvä! Apumassa se on tossa vasemman oikein vittu. Vasen, vasa. Oh, Fili vittu! Fili vittuja! Mä tuhon sinne. Okei, hyvä. Less than 7 minutes. Joo. Se on vaan pakko juosta läpi. Mitä vittu ne respawna? Are you fucking serious? No niin, mä pääsin tänne. Voitko vittu rikko sen nyt? Tuo oli kyllä yksi saatana. We cannot take them all at once. It is certain death, but if we coordinate our strikes, perhaps we can kill Yuki, the alchemist too, if we are lucky. Please the hound dog. Ole hyvä ja pidä pääs kiinni. Tää ja kuolee. Shinobu. On. Ei mun tonne pitää. Just tommonen. Ooh.
Oh shit. Holy shit. No. Wow. Vittu mikä loppu. Niinpä.